Tangon kuningatar Saana, kerroppas, mitä mieltä sä oot tosta kuninkaasta? Se on ihana, se on hurmaava. Sillä on hauskat jutut, se on kauhean komia ja supliikki, vaikka itse hän tuossa joku aika sitten kielsi sen, mutta kovasti sieltä puhetta tulee ja kovin kivasti meillä yksin nämä jutut menee. Priima on. Sitten sama kysymys kuninkaalle. Jarno, mitä mieltä sä oot tästä kuningattaresta? Saana on ylivoimaisesti paras kuningatar, mitä oli mahdollisuus saada. Ja Lapin tyttö, mä kysyin aikaisemmin, että saako sanoa tyttö, saa sanoa tyttö. Lapin tyttö, rempseä, ei ole tehty sokerista. Mm. Että sieltä löytyy kaikenlaista sisältä. Pippuria ja suolaa ja hunajaa. Siellä on kaiken maailman mausteita. Voitteko te näyttää pienen pätkän teidän taitojanne? Mitä me tehdään? Laulatte ja tanssitte. Kumpaa me tehdään? Lauletaan ja tanssitaan? En mä pysty molempia tekemään. Harjoitus. Mikä se oli se? Aavan meren. Minä vien. Aavan meren tuolla puolen, jossakin on maa. Sitten poskivalssi. Disko, limudisko. Sinne missä kaukolla. Aika matala sävellai, hei. Ne liflat! Hyvä taito. Kyllä helppo, kun on hyvä. On. Osaa, kun on niin monipuolinen artisti. Eikö nimenomaan, kun osaa siis... Osaa laulaa ja tanssia yhtä aikaa. On taitoa. Niin. Kyllä. Ei, näin se vaan toimii tämä homma.